Deja vu. 112. 113. 114. Aika myskinen tuoksu. Sitä kutsutaan testosteroniksi. Meidän olisi tässä vielä tunti aikaa. Tunti? Aika kunnianhimoista. Hei, hei, hei! Pitää olla hiljaa, ettei ne herää. Joo, joo. Rakastan sua. En mäkin sua. Mutsi ja faija. Mitä te tos kunnossa tähän aikaan? Joo, joo. Mä keitän teillä kahvia. Huomenta. Ei noo. Teillä on posti. Ei täällä ole vieläkään määräatilaan tälle sopivaa kämppää. Älä huoli. Mulla on suunnitelma. Mitä se on suuri suunnitelma? No, se selvii kyllä. Pian. En mä ikinä jätä mitään kesken. Mitäs nää portaat? No mut... Silloin kun sataa vettä. Muuten mä hoidan kaiken loppuun. Miten toi fillari? Lukio, amis, mehupasta, maratoni? Ei, oli selväksi. Miten kämpä mä hoidan? Mä lupaan, luota muhun. Moi. Mä oon vegaani. Mitä suositteet mulle? Elämäntapa muutosta. Saisko olla santsikon? Moikka, moikka, moi! Moi!